Hyvää huomenta Inderesin aamukatsauksen seuraajat. Puhutaan tänään aamukatsauksessa ekonomisti Marianne Palmun kanssa keskuspankkien järkälemäisistä elvytystoimista ja pohditaan myös, mihin tämä kaikki saattaa oikein vielä meidät viedä. Marianne, hyvää huomenta oikein sinne Turkuun. No hyvää huomenta Pilvi Harson varjostamasta Turun jokirannasta. Mukava saada sut taas kameran eteen ja päästä puhumaan näistä makroaiheista. Viime viikkoina on tosi paljon tapahtunut tuolla keskuspankkien rintamalla. Avaa sä Marianne, millaisiin toimenpiteisiin keskuspankit ovat oikein ryhtyneet tämän koronakriisin vuoksi? Joo, niin kuin me ollaan aikaisemmin Antti sun kanssa makrovideolla puhuttukin, niin keskuspankit ovat laittaneet piikin auki. USA:ssa keskuspankki on ehkä muutaman askeleen edellä meidän EKP:tä, eli siellä pankkien pankista on tullut valtion pankki ja lisäksi vielä yritysten pankki. Eli Fed on lähtenyt reilulla kädellä rahoittamaan valtiota epäsuorasti ostamalla näitä valtion velkakirjoja ja lisäksi ohjelmassa on yrityslainojen nosto ja lisäksi sitten likviditeettiä on kylvetty markkinalle ihan muutakin kautta, eli näiden repo-operaatioiden myötä. Sitten euroalueella EKP:llä oli torstaina korkokokous, siellä ei tullut merkittäviä muutoksia rahapolitiikkaan, mutta siellä ehkä päällimmäisenä on tämä 750 miljardin euron pandemia hätärahasto, jolla sitten EKP voi ostaa velkakirjoja, yritysten ja valtion velkakirjoja, ja tähän se on jo lähtenytkin tämän ohjelman alettua. Eli sielläkin ollaan edelleen valmiudessa lisäämään elvytystä. Kun vuoden alussa puhuttiin makroasioista, niin jo silloin puhuttiin teemasta, että keskuspankit ovat menneet tuntemattomille vesille, eli sitä elvytyshanaa on pidetty niin kauan auki, että koko kylppäri tulvii. Jos pohtii näiden toimenpiteiden järkevyyttä ja kuinka perusteltuja on, niin mitä sä sanoisit? Ja lisätään tähän loppuun vielä pallona se, että keskuspankithan todennäköisesti alkavat ostaa myös näitä roskalainoja yrityksiltä. Joo, tosiaan roskalainatkin ovat täällä agendalla keskuspankilla, että EKP hyväksyy jo roskalainat vakuudeksi keskuspankkirahastolle ja seuraava askel sitten olisi alkaa ottamaan ne osaksi keskuspankin tasetta suoraan. Kylppäri siis tosiaan tulvi ja kyllä sieltä alkaa oven alta tulla vähän sitä vettä jo ylikin, eli ei nämä keskuspankkien toimet, siis niitä pidetään tällä hetkellä tässä kriisissä, joka on poikkeuksellinen ja toimet ovat poikkeuksellisia, niin niitä pidetään hyväksyttävinä ja niitä pidetään jopa tarvittavina, koska keskuspankit on jälleen ollut se merkittävä peluri, joka on ottanut nämä riskit harteilleen ja yrittää tukea sitä markkinaa ja taloutta. Mutta missä määrin tämä riskinotto on sitten pidemmällä aikavälillä järkevää ja mihin tavallaan täytyy vetää se raja, että mihin asti keskuspankin valtuudet voi viedä. Eli jos se alkaa ostamaan roskalainoja, niin ollaanko siitä jo menty vähän liian pitkälle, että keskuspankki tukee tavallaan ihan niitä heikoimpiakin yrityksiä ja tavallaan poistaa sen riskin markkinalta kokonaan, niin siinä on ihan hyvä kysymys, jota kannattaa pohtia tässä lähivuosina, kun tästä kriisistä selvitään. 10 viime vuoden aikana keskuspankit ovat tulleet tosi näyttävästi näyttämölle tämän finanssikriisin seurauksena. Eivätkä ne ole myöskään pystyneet poistumaan sieltä. Eli koko ajan on kehitetty näitä uusia toimenpiteitä pitääkseen sitä taloutta virkeänä, mutta sehän ei ole oikeastaan ollut virkeänä ainakaan niin kuin Euroopassa ja Japanissa. Jos pohdit sitä, mitä näillä toimenpiteillä onkaan sitten lopulta edes saavutettu, muuta kuin se, että nyt on potkittu sitä tölkkiä taas pikkasen eteenpäin. Joo, siis kyllä niillä vakautta on tuotu rahoitusmarkkinalle. Et se on se tehtävä, mikä keskuspankilla oli muun muassa finanssikriisissä ja Euroopan velkakriisissä se päällimmäinen. Mutta sitten jos mietitään ihan näitä reaalitalouden parametreja, niin ei sillä kyllä reaalitaloudessa pitkälle päästy. Eli
esimerkiksi euroalueella meillä on EKP:n inflaatiotavoite, joka on siellä 2% tuntumassa, niin siitä on jääty vuosi toisensa jälkeen. Eli hintavakautta on kyllä ylläpidetty, mutta se on ollut selvästi heikompaa, mikä on se keskuspankin tavoite, ja nyt on taas puhutaan tästä deflaatiopeikosta. Lisäksi jos ajatellaan ihan talouskasvua, niin se määrä, mitä keskuspankki on lisännyt euroja ja dollareita USA:ssa taseeseensa, niin ei sillä kyllä kovin paljon talouskasvua ole saatu aikaan suhteessa, kun ajatellaan niin kuin finanssikriisiä edeltävään aikaan, jolloin talouskasvu oli kuitenkin melko ripeää. Tosiaan tämä vakaus, niin se on ollut tosi ilmeistä, ja sijoittajan näkökulmasta jokainen dippi, eli se lasku pörssissä on ollut ostomahdollisuus, koska keskuspankki tuo sen patjan sinne alle, ettei lasketella lisää. Niinhän myös on käynyt tässä koronamyllerryksessä. Pohditaan lopuksi sijoittajan näkökulmasta tätä teemaa niin, että kuinka sijoittajan ikään kuin se spektri ja maailma muuttuu, kun keskuspankit syöksee sitä rahaa sinne talouteen. Reaalitaloudessa voi toimia näitä zombien yrityksiä, jotka eivät muuten selviäisi kuin, että ne rahoituskustannukset olisi lyöty todella alhaisiksi. Joo, eli kyllä tämä keskuspankkien elvytys, niin se on tuonut meille maailman ilman riskiä, mikä voi kuulostaa erittäin houkuttelevalta sijoittajankin näkökulmasta. Mutta sitten jos me mietitään vähän pidempää aikaväliä, niin se, että keskuspankki ottaa kaiken riskin harteilleen, niin se pitkässä juoksussa rapauttaa meidän talousjärjestelmää. Koska meillä ei esimerkiksi yritysten velkakirjamarkkinalla ole ihan normaaleja kysynnän ja tarjonnan lakeja, jotka ohjaa sitä hinnanmuodostusta ja tätä kautta ohjaa tehokkaammin niitä resursseja siellä yritysmaailmassa. Eli tällöin meillä pystyssä pysyvät sellaiset yritykset, joiden ei niin kuin ihan normaalissa riskisessä maailmassa ehkä annettaisi pysyä pystyssä. Ja mihin tämä johtaa on se, että keskuspankki loppuviimeksi on semmoinen liimaaja, joka pitää pystyssä semmoista korttitaloa, jossa on heikkoja yrityksiä, joita tukee heikot pankit, jotka omistaa heikkojen talouksien velkakirjoja. Ja keskuspankki on siis se, mikä pitää nämä kaikki kasassa. Ja tämän uskotaan pidemmällä aikavälillä rapauttavan talousjärjestelmää ja johtavan siihen, että meidän tuottavuus heikkenee ja tätä kautta talouskasvu heikkenee. Mitä tämä tarkoittaa on se, että pitkän aikavälin talouskasvu näkymä hidastuu, jolloin meillä sillä talouskasvukakulla on siis se pysyy samankokoisena eikä kasva enää samaa vauhtia kuin aikaisemmin. Ja jos me ajatellaan sijoittajan näkökulmasta, niin sitä kakkuahan jakaa periaatteessa yritykset. Ja tällöin, kun kakku ei suurene, niin se merkitys, millä se jaetaan, korostuu. Ja tällöin yrityssektorilla alkaa entistä selvemmin erottua ne jyvät akanoista. Ja tämä on ehkä semmoinen asia, mikä sijoittajan kannalta on olennaista. Ja viime vuosina tätähän on ikään kuin myös nähty, eli niin sanottu voittaja vie kaiken ilmiö. Suuret amerikkalaiset teknologiayhtiöt, eli niin sanottu FANG-yhtiöt, Facebook, Apple, Amazon, Netflix ja niin edespäin, ne ovat kasvaneet tosi hurjaa vauhtia, ottaneet markkinaosuuksia. Toki myös se markkina on osittain täysin uusi, minkä ne ovat luoneet, mutta joka tapauksessa näiden yritysten kyydessä on kannattanut istua. Marianne, mä kiitän näistä kommenteista tosi paljon sinne Turkuun ja toivotan paitsi sulle hyvää viikonjatkoa, niin myös Inderesin kuulijoille. Jes, mukavaa viikkoa ja kiitos.